No niin, mä olin tuolla mikitettävänä ja tulin ihan sopivasti saliin nähdäkseni, että tämä oli Basvaren ansiokas esitys ja siinä luki jotain sellaista, että ei data, vaan löydökset. Mä oon siitä ihan samaa mieltä, koska se oikea vastaus on oikea data. Se, mihin me itse törmätään meidän asiakkaiden kanssa joka ikinen viikko, nähdään sitä, että on paljon hienoja systeemejä, tehdään BI:tä, tehdään AI:tä, tehdään kaiken näköisiä hienoja lyhenteitä, ja sitten se kertoo jotakin. Se, mikä meillä on vähän unohtunut kaiken tämän hienon asian keskellä, on se, että jos se data, mitä sä sinne purkkiin syötät, ei ole oikein, myöskään ne tulokset ei ole. Ruma sana, shit in, shit out. Aika hyvin osuu tähän. Ja jotta sä voisit jotain järkevää ennustaa, niin sulla pitäisi saada se lähtökohta oikein. Otetaan ensin pari pakollista kalvoa Bisnodesta. Ihan vaan sen takia, että aamun keskusteluissa, lounaspöydässä, on, aina me törmätään siihen samaan, että meitä ei ehkä tunneta ihan niin hyvin kuin pitäisi. Siihen on ihan luonnollinen syy. Tänäänkin tuolla on vilahtanut esityksiä, missä meidän tekeminen on ollut näkyvissä. Me ollaan se toimija, joka on siellä taustoissa. Me touhutaan 19 maassa Euroopassa. Se on se meidän pelikenttä. Tuon meidän D&B-yhteistyön kautta me touhutaan yritysdatan kanssa globaalisti. Okei, me ei tiedetä Kuubasta eikä Pohjois-Koreasta yhtään mitään. Harvoin toki sieltä kysytäänkään. Meitä on tämmöisiä data-ihmisiä, miehiä ja naisia, melkein 2400 tällä hetkellä. Työskennellään sen kanssa, että meidän asiakkailla olisi helpompaa. Mitä se meidän tekeminen sitten tarkoittaa? Otetaan yksi ainoa kuva siitä. Meillä on toki paljon meidän omaa dataa, jota me ylläpidetään, kerätään. Ihan samalla tavalla teillä on teidän omaa dataa. Ja sitten on paljon dataa myöskin online tuolla maailmassa. Se, mitä me tämän kanssa sitten tehdään, me autetaan oikeastaan koko sitä asiakasmatkaa. Miten sä löydät niitä uusia? Mahtaako jotain riskiä olla siellä matkalla? Miksi niin harva ostaa multa, vaikka ne tulee mun luokse? Voisiks mä jotenkin helpommin myydä lisää? Miten mä voin rakentaa sitä asiakasuskollisuutta? Mitä keinoja mulla siihen datan avulla voisi olla? Ja sitten se, mistä tänään on jo puhuttu paljon, mitä tuosta on järkevää automatisoida? Miten mä saan siitä niitä tavoiteltuja hyötyjä irti? Tässä kohtaa monta kertaa törmätään siihen, että sanot, no miksi? Että meillähän on jo nämä systeemit ja on kaiken näköisiä härveleitä, millä mä voin tehdä, ja mulla on sitä, että mihin mä tätä tarvitsen, että mulla on nämä tuotteet jo. Okei. Katsotaan sen verran, että me ollaan vaikka tänään jo näiden osa-alueiden tiimoilta puhuttu paljon. Ollaan puhuttu analytiikasta tuolla, machine learning on ollut mukana, AI monessa esityksessä, oppimista. Miten me ymmärretään tämä? Mitä tämä itse asiassa tarkoittaa? Mistä tässä on kysymys? Meille tämä on sitä, että kysy ja löydä, mistä tässä on oikeasti kysymys. Järjestele se data, mäppää se niin, että se on oikein. Ymmärrä, mitä tämä data mulle tarkoittaa, mitä mä oon tekemässä. Okei. Mitä me sitten tullaan tekemään? Otetaan muutama karkeakin esimerkki, joka kuvaa sitä. Lähdetään siitä liikkeelle, että sulla on järjestelmä ja sä haluaisit löytää omenan sieltä. Miten se sun järjestelmä käsittelee se, että sulla on gräniä siellä ja sulla on vähän konferensseja ja Red Deliciousia ja vaikka mitä? Miten mä ymmärrän tämän? Mitä se tarkoittaa?
jos tehdään hiukan taikaa sille, niin ruvetaankin yhtäkkiä pääsemään siihen, että aha, okei, nämä on jollain tavalla samanarvoisia asioita. Omenoita ja päärynöitä löydettiin sieltä. Ne menee sinne hedelmäkoriin. Mitäs sitten, kun mulla tulee appelsiini? Tai vaaleanpunainen leidi? Pääsette kiinni hiukan ajatuksesta, mitä haetaan, minkä takia asioita pitää järjestellä. Ihan sama asia, jos mietitään niin yksinkertaista kuin nimi. Tosi helppo juttu. Miten se voisi olla hankalaa? Jos me sitten katsotaan, että mitä nimiä mulla voi olla siellä mun järjestelmässä. Henkilöitä, yrityksiä, vaikka kaupungin nimi. Vieläkin vaikuttaa aika yksinkertaiselta. Jos katsotaan sitten sitä henkilön nimeä, etunimi, toinen nimi, sukunimi, mun vanha tyttönimi, kaksosainen nimi, mikä on syntynyt tuossa matkan varrella. Mitä siellä mun järjestelmässä tästä oli? Tunnistanko mä, kenestä tässä oli kysymys? Ihan samalla tavalla yrityspuolella. On se virallinen rekisteröity, joku suosittu kauppanimi, joku mun brändin nimi tai vaikka kaupungin nimi, Big Apple, tai mitä se on virallisesti. Mikä on se konteksti, mitä mä haluan löytää, miten mun pitää tätä ymmärtää? Nämä erityyppiset yksinkertaiset esimerkit vaan kuvastaa sitä, että tätä me ollaan tehty vuosia, kun me yritetään auttaa siinä, että miten me tunnistetaan, mitä tämä meidän systeemi oikeasti kertoo. Otetaan viimeinen esimerkki. Nämä koodit, melkein kaikki, kertoo siitä, että yritys on konkurssissa jossakin maassa. Jos joku tunnistaa yli puolet, nosta käsi ylös. Niin en minäkään sen takia en nostanut. Tullaan siihen, että jos me katsotaan datan maailmaa, se on hyvin eriarvoinen. Siellä on erilaisia standardeja. Se, mihin me törmätään koko ajan, sanotaan, että mä haluan tällaisen joka puolelta maailmaa. Ei se ole aina niin yksinkertaista. Mutta sun pitää tunnistaa ne. Tehdä se duuni, mitä nämä tarkoittaa, miten ne on yhteismitallisia, jotta sä pystyt saamaan sitä aikaiseksi jotain järkevää. Yksi keino sille on se, että löydetään ne oikeat tyypit, mitä tämä tarkoittaa, miten nämä liittyy toisiinsa. Tässä on kuva meidän yhden maan tietokannasta melkein koko osin. Miten tietyt asiat mäppääntyy, liittyy toisiinsa siellä. Tämä on vähän sama asia kuin auton bensa. Se Ferrari on tosi makea, mutta se ei kuule mihinkään, jos ei siellä ole oikeanlaista bensaa tankissa. Kaikki nämä pisteet, mitä joku datayhtiö tai joku yritys taitavana itse tekee, niin se mahdollistaa sen, teidän talous voi pyöriä paremmin. Kaikki ne teidän ennusteet puhuu totta. Ne ei meekään enää niin pahasti vikaan, kun on ehkä joskus mennyt. Mutta minkä takia just nyt itse asiassa se, että sun data on kunnossa, minkä takia se on just nyt tärkeämpää kuin koskaan ennen? Mitä meidän ympärillä koko ajan tapahtuu kiihtyvällä vauhdilla. Aina vaan nopeammin ja nopeammin. Me katsotaan maailmaa semmoisten eurooppalaisten lasien läpi. Ollaan identifioitu 9 semmoista ehkä päätrendiä, jos nyt tämmöistä termiä käytän, mitkä vaikuttaa meihin, teihin, teidän asiakkaisiin. Ja muokkaa sitä maailmaa semmoisena, kun me ollaan se tunnettu. Ihan tuttuja termejä kaikki, niistä on puhuttu jo tänäänkin melkein kaikista. Digitaalinen automatisaatio,
koko ajan ihmisten huulilla, mitä tehdään siellä, millaisia projekteja meillä on, mitä pitäisi tehdä. Se compliance data, toiminko minä säännösten mukaisesti? Jos mä digitalisoin jotakin, auttaako se mua kasvamaan? Taas sitten toisaalta dataa tulee koko ajan enemmän kuin koskaan ennen. Tietynlainen alusta-ajattelu nostaa päätään. Ne tekoälyt, koneoppiminen, ne kaikki pyörii siellä. Etiikka, turvallisuus, hyvin tärkeitä asioita. Samoin se, että meidän pitäisi ehkä muuttaa meidän bisnesmallia. Voidaanko me tienata seuraavina vuosina samoin kuin me ollaan tehty aikaisemmin? Ja yksi iso muutos, joka ravistelee PSD2, Open Banking, muuttaa sitä, miten me saadaan tietoa, miten me maksetaan, kenen kanssa me toimitaan. Nyt mä hypin kalvoja nopeasti, vilkastaa vähän noita kaikkia, mitä se voisi tarkoittaa. En aio lukea niitä kaikkia, tehdään niin päin, että saatte enemmän lukemista kotiin kuin täällä. Jos me katsotaan tätä, niin hyvin usein se on sitä, että halutaan säästää näitä kuluja, automatisoida jotakin. Mutta yhtä lailla se on sitä, että mä haluan ymmärtää sitä mun bisnestä, mitä mä oon tekemässä. Ja mä haluan tehdä parempia päätöksiä nopeammin. No se datarajähdys, mikä tuossa jo tuli. Se on semmoinen asia, mikä koko ajan on meidän silmillä. Mutta se, mikä meidän pitää muistaa, vaikka sitä dataa on enemmän, ei me välttämättä tulla pelkästään siitä yhtään sen viisaammiksi. Päinvastoin, se voi olla vaikeampaa erottaa, mikä tässä on olennaista. Joku on ennustanut jopa sitä, että globaalisti 800 miljoonaa työpaikkaa muuttaa muotoon tai häviää. Minkä takia? Automatisaatio, datan kasvu muuttaa tätä maailmaa. Okei, mitä sitten etiikka? Ollaan puhuttu tänään jo identiteettivarkauksista. Cambridge Analytica käytti dataa, halusi vaikuttaa vaaleihin, kävi huonosti. Paljon esimerkkejä siitä, että jos sä et pysty toimimaan eettisesti oikein, se aiheuttaa ongelmia. Sitten jos katsotaan sitä compliancea, mitä se voisi tarkoittaa? Ehkä semmoinen Euroopassa tuttu käsite viime aikoina GDPR:stä ollaan puhuttu paljon. Yhtä lailla siellä on se maineriski, jos sä et toimi oikein. Se voi muuttaa liiketoimintoa, mitä mä saan tehdä, mitä mun pitää mun tekemisessä muuttaa, jotta mä myöskin jatkossa pystyn olemaan bisneksessä. Erittäin iso asia, puhutaan alusta-ajattelusta. Kuinka moni yhtiö on niin iso yksin, että mä pystyn tekemään oman alustan, mä voin hallita sitä. Jos mä ajatellaan tosi isoja pelureita, jo 2017 puolet Jenkkien verkkokauppamyynnistä tuli Amazonista. Airbnb, jonkun mielestä harrastelua. Niiden liikevaihto oli isompi kuin maailman 5 suurinta hotelliketjua yhteensä. Maailma muuttuu aina vaan nopeammin. Erilaiset alustat kilpailee siitä, kuka nousee, kuka laskee. Ja helposti ne syö meitä aamupalaksi, jos me ei olla tarkkana. Jos ajatellaan mainosmarkkinaa, melkein 90% sen kasvusta päätyy Googlelle tai Facebookille. Mitä jäi muille? Ei paljon.
tosi tärkeä asia. Miten mä muutan mun bisnesmallia niin, että mä valmiin myöhemmin? PST2 tekee jotakin sinne. Enemmän ja enemmän koko ajan sijoitetaan startuppeihin rahaa. Maailma muuttuu, avautuu. Joissain tietyissä maissa, niin kuin vaikka Kiinassa, kaikki kansalaiset on tietyllä tavalla luokiteltu. Onneksi ei täällä ainakaan vielä. Ne olosuhteet, miten meitä kaikkia evaluoidaan, missä me eletään, niin maailma muuttuu koko ajan. Regulaatio määrittää sitä, että mihin me ollaan menossa. Melkein kaikki haluaa kasvaa, jotta sä voit tehdä sitä tehokkaammin, nopeammin. Sun on vaan digitalisoiduttava. Ei ole hirveästi vaihtoehtoja sille, että mä en tee mitään, mä jää odottamaan. Semmoinen huomioarvon juttu, niin tänä vuonna semmoisista yrityksistä, jotka toimii digitaalisesti, niin melkein puolet liikevaihdosta tulee jo niistä uusista bisnesmalleista. Ja tämä vaan nopeutuu koko ajan. Sitten jos katsotaan tuota koneoppimista, tekoälyä, täällä tullaan paljon erinäköiset isot toimijat pyörii. Me nähdään, että koneet lukee jo paremmin kuin me. Ne voittaa meidät pokerissa, sakissa. Aika kova vastus monella alalla. Osataanko me oikein hallita ja ohjata sitä tekoälyä? Ihan samalla tavalla open banking tulee, pankit avautuu. Nähdään paljon esimerkkejä siitä, maksetaan mielettömiä summia siitä, että saadaan joku uudenlainen liiketoimintaa generoiva moottori hankittua sinne. Tänä päivänä meillä on isot pankit, kenen kanssa me ollaan totuttu toimimaan, kenen kanssa me toimitaan ensi vuonna tai seuraavana. Kaikista isoin juttu tässä digitaalisessa maailmassa on se, että myyjille maailma on muuttunut. Yli puolet ostopäätösprosessista on jo tehty, ennen kuin sä kuulet siitä asiakkaasta mitään. Se on jo miettinyt, kenen kanssa mä teen. Sitten vasta se kysyy sulta, jos sä oot shortlistalla. Okei. No, mä oon puhunut paljon datasta. Mites me saatais siitä jotain irti? Mä näytän muutama ajatuksen siitä, mitä me ollaan itse tehty. Miten me muutetaan meidän tapaa toimia. Mun omat juuret tulee tuolta perinteisestä luottotietodatasta. Mitä sinne on tulossa noiden uutten sääntöjen mukaan? Ja osin on jo transaktiodataa, kirjanpitodataa. Mitä se tarkoittaa, kun se laitetaan tuon vanhan päälle? Se on paljon enemmän kuin 1+1. Sitä voidaan käyttää siihen, että ennustetaan aina vaan paremmin sitä, että kenen kanssa mun kannattaa toimia. Ketkä on sellaisia mulle hyviä asiakkaita. Käytän pari esimerkkiä. Jos katsotaan PST2-vinkkelistä. Meillä Suomessa on valtava ongelma. Meillä on aivan liikaa henkilöitä, joilla on maksuongelmia. Ei ole kenenkään edun mukaista, että me ei pystytä evaluoimaan sitä mun asiakasprospektia. Voinko mä tehdä tämän kanssa pitkäjänteistä bisnestä? Meidän pitää pystyä saamaan parempia keinoja. Ymmärtää oikein, sanonko mä jees, sanonko mä ei tai jotain muuta. Tää tulee muuttamaan kuluttajapuolen markkinaa loppuvuonna aika paljon. Pystytään paremmin evaluoimaan, ettei me aiheuteta meidän asiakkaille ongelmia. Me halutaan pitkäaikaisia asiakkaita. Okei, se kuluttajista. Seuraavaksi, se mitä me ollaan jo tehty, tuodaan ulos pilottien jälkeen ensi viikolla. Jos me ajatellaan yrityksiä, teitä, yritysten rahoitusprosessi, saanko minä lainaa, on ollut hyvin pitkä aika samanlainen.
on puhuttu siitä, kuinka vanha tilinpäätös musta on, voinko mä tehdä sen kanssa jotakin. Se muuttuu nyt. Yhdistetään siihen traditionaaliseen taas se, että mitä dataa voidaan kuukausitasolla käsitellä. Voidaan tehdä tuoreempia, parempia päätöksiä, jolloin te saatte helpommin rahoitusta. Tähän suuntaan maailma on kovaa vauhtia menossa. Kiitos.